Joo, joo, nyt pitäisi ääni kuulua. Äänen pitäisi kuulua nyt, jos ei ole sormi tuossa mikin päällä. Missä se nyt on? No joo, jossakin se. Tässä kameras ei ole nyt suojusta päällä, niin sen tai paremmin kuuluu ääni. Jos kuuluu, en tiedä vielä. Kotona sen sitten näkee. Yksi tölkki löytyy. Yksi tölkki. Ukot pelaa siellä petangia, se vissi on toi kuulapeli. Kuulapeli, joo.